päivälle kuvaa, niin me tehtiin vuorotelle. Me ruvettiin tienaan oikein. Silloin se satanen oli kohtalaisen paljon, 100 euroa. Markkaa. Ehkä se euroa nykyään pois. Suurin piirtein se varmaan muuttaa euroksi. Jotenkin niin. Sä tuossa mainitsit Beatlesit. Näihin aikoihin sä sitten pikkuhiljaa rupesit tekemään New York Cityä tässä 70-luvulla. Niin aloin, joo, kyllä, kyllä. Joo, sekin, kyllä, siinä, kyllä tuosta kaikista jotain apua oli. Ei siellä mitään oppinut, mutta siellä kuuli kaikenlaisia juttuja. Ja, tai oikeastaan siellä oli yksi semmoinen hyvä opettaja, oli Aartomaan Tapan, joka oli oikein graafikko ja oikein ammattilainen. Ja kuoli muutama vuosi sitten tässä. Ja hän opetti meille, me tehtiin kaiken maan tekniikoilla kuvia. Ja muuten ei ollut niin kuin väliä, mitä tekee, mutta mä tein muista mitä varten, mutta mä tein Hurrikaana, se oli silloin just semmoinen uusi kova porukka, ja se oli niin kuin ihan erilainen kuin mikään muu maailmassa tai ainakaan Suomessa. Ja mä tein Hurrikaanaisesta kuvan, semmoisen niin kuin peiten väreillä, ja se tuli aika hyvä kuva, omasta mielestäni oli tosi hieno kuva. Se ne istui niin kuin jossain bussiasemalla, ja mä vein sen. Mä ajattelin, että voisi niin koittaa myydä johonkin, ja mä vein sen suosikkilehteen, ja ne osti sen kuvan sitten sille. Ja silloin mä niin rupesin miettimään, että ne voisi ruveta tekemään sarjakuvaakin. Siitä se lähti sinne New York City. Ja paitsi, että ei ne ottanut sitä sarjakuvaa, mutta idea lähti siitä. Mutta sen mä niin oikein suunnittelin niin nuorten lehtiä, mutta silloin ei ollut kuin suosikki. Ja ne ei ottanut sitä New York Cityä silloin, koska ne oli just ottanut Alarelta. Veli-Pekka Alarelta sarjakuvan. Ja sitten oli joku toinen lehti, mikä se nyt olikaan, joku se pieni. Intro, oliko se semmoinen? Joo. Okei. Okay. Niin vein sen sinne ja ne otti sen riemomielin. Ja sitten se lähti, se oli aika vähän levikkinen lehti kyllä luultavasti, mutta sieltä se lähti liikkeelle, kunnes sitten myöhemmin siirtyi tuonne suosikkiin. Se oli kivaa. Mä tuossa sitä kokoelmaa luin juuri mennä viikolla ja siinä oikein tuntuu, että se on niin kuin todella valmis sarja heti alusta lähtien. Ei se alusta lähtien, se oli kolmas vasta, kun oli hyvä. Taikka neljäs. Menikö se hiomiseen paljon aikaa vai rupeitko sä vaan tekemään? Vai? Mä en kuulua ikinä hionon mitään. Ei mennyt aikaa. Mulla on aina ollut niin kuin sillä, että määrä korvaa laadun. Ja mä aloin ennen sitä tekemään poliittisia pilapiirroksia, ja siis se oli, siitä tuli niin kuin vakituinen homma. Ja sitten kun se lehti meni konkurssiin, ehkä sen tähden, kun siellä oli nämä pilakuvat, sitten mä siin sinne Aamulehteen, nekin otti, se ei mennyt konkurssiin. Sitten mä muutin Turkuun, ja sitten meni Turun Sanomiin. Joo, no mutta mä tein koko ajan tätä pilapiirrosta, ja se oli kauhean muuten kehittävää, koska mä jouduin lukemaan ja mä rupesin ymmärtämään asioita ja mä rupesin mulle yhtäkkiä mielipiteitä asioista. Mä voin aikuisten ihmisten kanssa puhua, koska mä tiesin, mikä on Kalevi Sorsa. Niin, se oli jotenkin helvetin hienoa. Mä olin aika rehiä. Mutta sä kysyit jotain. No oikeastaan New Yorkista voitin sen verran kysyä, että miten siihen nämä aiheet valikoituu? Sä aika paljon käsittelit kotimaisia pop-tähtiä. Joo. Se homma alkoi semmoisena vaan niin kuin jonain tämmöisenä pop-rock-sarjakuvana. Ensimmäinen juttu oli vaan joku tämmöinen, en oikein mitään, se oli vaan jotain yleistä rock'n'rollista. Sitten mä tein varmaan sitä Alice Cooperista jonkun sarjakuvan ja sitten ehkä vielä jonkun kolmannen. Ne oli semmoisia aika yleisiä, mutta sitten mä jotenkin, niin kuin, se tuli varmaan sieltä pilapiirtämisen kautta se homma. Että mä niin kun aloin käsittelemään niitä vähän sillain niin kun pilapiirroksena. Mä tein varmaan, olisiko se ollut Hurrikaanista tai Juisesta, jompikumpi oli se ensimmäinen tämmöinen nyrokki, minkälaiseksi sitten niin kun tuli. Semmoinen parodia, siis semmoinen, missä niin kun poimittiin biisien sanoista juttuja ja tämmöistä. Ja se oli kieltämättä aika semmoinen kummallinen tapa. Mä en ollut niin kun ajatellut sen, mutta se oli niin kun pilapiirtämisen ja sarjakuvan sekasotku. Ja se toimii aika hyvin, mutta siis teknisesti nehän on karmeita sarjakuvia ja kaikin tavoin, mutta hauskoja.
Että se, kyllä se siinä junnas muutaman vuoden edes paikallansa, joskus se oli joku parempi, mutta sitten kun siitä, kaikki jutut on semmoisia, että kun sä aloitat jonkun homman, niin se on semmoista kuin se on, ja sitten kun sä vaan teet sitä, teet ja teet, niin sitten se yhtäkkiä niin alkaa kulkea, ja sitten se niin sitten löytää niin se oman juttunsa, että sitten se niin vasta alkaa lähteä liikkeelle. Että se New York City, siinä vaiheessa kun se siirtyi suosikkilehteen, niin silloin se oli jo mun mielestäni aika hauska. Se suosikki, se kävi sillä lailla, että se siis intro lopetettiin, tai siitä tuli Help, sen niminen lehti vissiin. Sitten se Help myytiin varmaan sitten niin kuin suosikille, ja suosikki ei ottanut, Jyrki Hämäläinen ei ottanut sieltä mitään sieltä lehdestä, se antoi kaikille potkut. Ainoa, minkä se otti, se oli New York City. Ja mä ajattelin, että mä en rupea ikinä tekemään suosikkiä, se oli typerä lehti. Että mä ajattelin, että jos maksat, niin kun se oli varmaan 5 kertaa isompi summa, mitä mä pyysin sieltä, kuin mitä se olisi edelleen maksanut. Että jos sen maksat, niin mä en tee, ja se oli juu, ilman muuta. Ja täytyy sanoa, että Hämäläisen Jyrki oli hemmetin mukava tyyppi, siis sillä niin työnantaja, mä en tiedä, mikä työnantaja, mutta kaikki kelpasi, kaikki oli niin hienoa, kaikki oli hauskaa, mitä mä tein, ja se vaikka olisi tehnyt mitä. Mä mietin, että jos tekisi mustia pieniä ruutuja ihan täyteen, niin on hieno juttu. Se on raos, siis hyvä muisto jäi Jyrkistä. Tästä mulla itse asiassa olikin kysymys, että kun tämä sarja tosiaan siirtyi helppiin ja sitten suosikki, että vaikuttiko se millään lailla sen tekemiseen? Mutta ilmeisesti ei, että sä saat tehdä ihan... Niin, ei. Mä sain kyllä tehdä aika lailla, mitä mä tykkäsin. Että se oli kyllä sillain kivaa, että... Se sai, ilmeisesti se sai aika paljon hyvää palautetta, ja kyllä mä sitten kuulin, kun mä Remu soittelin ja pyysin jotain, että tee hei semmoinen, jotain, tee hei, että voiko sä tehdä joku hänestä semmoisen kuva, missä hän on vankila, en muista oikein miten ne oli, mutta kaikenlaista tämmöistä. Ja sitten kun siellä suosikissa kävin, mä soin Turussa siihen aikaan, mutta kun siellä aina kävi joskus käymässä, niin siellä oli aina kaikkia maukkaperusjätkiä, ja ne tuli aina taputtaa heti selkään, ja sillä tavalla, olihan se leuhkaa tietysti. Joo. Kukaan ei ikinä suuttunut näistä. Kyllä suuttui, joo. Että en muista, Tapani kanssa suuttui. Sillä että se tuli oikein palautetta, sillä että Hämäläinen toki naureskelle puhui, että joo, että tuli tällaisen, se soitti ja sanoi, että kuinka tämmöistä. En mä muista mikä, mutta kyllä mä muistan sen sarjakuvan, kyllä aika häijyjä olikin kyllä, ettei se, mäkin olisin suuttunut. Mutta kyllä mä jo vähän rumasti kohtelin moniakin tekijöitä. Toisia mä niin kohtelin aika hauskasti ja sillä lailla, jotka varmasti tykkäs hyvinkin. Eput varmaan tykkäskin ja Juise tykkäs omistansa ja Hurrikaanes varsinkin. Mutta kyllä mä sitten jotain toimittajia sillä lailla vähän... Mä en ollut kauhean taistolainen, mä olin vähän semmoinen kapinallinen, että mä olin aina niin kuin kaikkia vastaan, niin mä irvistelin niin perkeleesti aina tätä vasemmistolinjaa ja haukuin ihan suoraan tätä tyyppiä ja kaikki, mä en oikein hirvittää, mä oon tavannut niitä samoja jätkiä mä myöhemmin ja oikein sellainen niska, kun mä ajattelin, että toivottavasti toi ei muista, toivottavasti toi ei ikinä lukenut sitä juttua, mutta kyllä ne varmaan on niitä. Se on niin kuin helkkarin tylsä, että kannattaa vähän miettiä, kun teette hommia, että ketä kannattaa pilkata. Vai sitä voi tietää. New York ihan edetessään, kun rupesi olemaan sitten niitä elokuvaparodioita, oliko se tämmöistä itsesuojeluvaistoa? Että... Eikö mä siihen formaattiin sopi kaikenlainen juttu. Televisio ja elokuva, ne on niin kuin vähän samaa kuin rock and roll silloin. Että joo, se on ihan kiva. Mitä sattuu? Mutta mä rupesin kyllä sitten siinä vähän päälle 30-vuotiaana jotenkin, että mä en enää seurannut. Itse asiassa mä olin kauhean poppari pikkupoikana tai teini-ikäisenä. Mä olin niinku se 60-luvun, siis Beatles, Rolling Stones, se brittipopin aika on mulle kauhean rakasta. Ja sitten siinä vaiheessa, kun se rupesi niinku loppuun 70-luvun alussa, se brittiläinen pop meni niinku vähän, se loppu, tuli uudet jutut, niin multakin niinku loppui se seuraaminen ja se kiinnostus. Sitten tuli olisi Neil Young ja sellaiset tyyppi. Aloin niin seuraa niitä enemmän, amerikkalaisia bändejä. Mutta sitten kun tuli punkki ja semmoiset, niin mä en niin enää, ne jäi multa jo niin aikalla sivuun. Että oikeastaan tässä New Rockissakin mä en
oikeastaan ikinä seurannut yhtään mitään, mitä nämä bändit teki, mutta aina sitä saattoi kuulla jotain sieltä sun täältä. Ja noin. Sitten kun nämä Juiset ja muut alkoi niin kun menee Pelle Miljoonat, sitten alkoi tulee taas uusia Hanoi Rockseja, niitä mä en enää niin kun siihen aaltoon mä en enää päässyt mukaan. Ja enkä oikeastaan halunnutkaan. Mä taisin tehdä jo kirjoja siihen aikaan, lastenkirjoja, niin ei mulla oikein aika riittänyt. Mutta se oli kyllä hiton kiva sarja, kun mä vieläkin, kun joku sanoo, että oo, Nyrok City on hyvä, niin mä aina suomeinaan, mä annan heti rahaa ihmiselle, joka se riemastuttaa mua vieläkin. Se on niin. Mä vieläkin huvittelen joskus lukemalla Nyrok City. Törkeä sanota, mutta mä tykkään omista sarjakuvista. Oliko se sitten tosiaan näihin aikoihin, kun sä pikkuhiljaa rupesit siirtyä ja tekee lastenkirjoja kirjapuolelle? Joo, se, kyllä. Tai se oli, joo, mä olin pilapiirtejä, mä tein Nyrok City ja mä tein lastenkirjaa, mä tein kolmea hommaa niin kuin yhtä aikaakin silloin, mutta sitten mulla rupesi aika loppua, kun mulle syntyi ensimmäinen tytär, niin sitten mulle tarvittiin Hesarista tätä pilapiirtäjän paikkaa ja me muutettiin Helsinkiin takaisin opiskeltuani täällä tai Espooseen. Ja se oli tylsää puuhaa. Mä en päässyt enää siihen oikein siihen juoneen. Se oli Turvasaunassa, se oli hiton kiva olla pilapiirtäjänä. Se oli pienempi lehti ja sillä siellä niin tunsi toimittajat ja sillä, mutta Hesari oli sitten semmoinen jo, siellä jo vähän semmoinen eri meininki. Mä en puhu siitä sen enempää. Mutta se oli aika raskasta hommaa. Sitten samaan aikaan varmaan voin lopettelemaan tätä Nyrokkia. Sekin meni vähän sillä lailla, että mä niin sovin, että oikein mä teen vaan joka toinen kuukausi ja sitten joka kolmas kuukausi ja tämmöistä. Että se oli aina kurjaa, kun täytyy tehdä se, mutta se oli aina hieman kiva, kun oli tehnyt sen. Siis se niin kuin monissa töissä on, että ei millään vitsi alkaa tekemään, mutta sitten kun sen on tehnyt ja se on onnistunut jotenkin, niin se on ihan tosi hyvä olo. Mutta kysyitkö jotakin? Ehkä. Tämähän oli jatkokysymyksenä tämä, että sä mainitsit, että sinulla täällä tavallaan kolme uraa oli siihen aikaan. Niin oliko niissä oleellisia eroja sen tekemisessä, että kuinka lastenkirjojen tekeminen erosi sarjakuvan viitamiehestä? No, kai niissä vähän eroa tietysti on, mutta sarjakuva oli aina niin kuin sä teit sitä päivän kuukaudessa ja sitten se oli ohi. Tai ehkä kaksi päivää, mutta mä tein niitä tosi nopeasti, kun se näkyy sitä jäljestäkin, ettei niitä kauheasti jo uhrattu aikaa. Mä aloin aamulla suunnittelemaan parhaimmillaan, ja sitten mä niinku piisin, se oli kaksi sivua, piisin lyijykynä lensa aamupäivällä, sitten mä aloin tussaan sitä ja väritin vielä, pistin sen vielä postiin Turussa, sitten niinku vielä iltapostiin. Sitten mä vein bussipysäkille, mitä kuljettisin Helsinkiin, ja on se kyllä aikamoista se herrystä, mutta joku spontaanius siinä varmaan pakkokin säilyä tietysti, kun tuollaisella vauhdilla tekee. Niin, erosko nämä hommat toisistansa? Poliittinen pilapiirte on tietysti taas sitten semmoista, että siinä joutuu niinku koko ajan, se on semmoista, että täytyy koko ajan olla, niinku, täytyy nykin tietää heti, että mitä tänään on tapahtunut. Chuck Berry kuoli, mutta ei siitä voi pilakuvaa tehdä, mutta Trump on sanonut sitä tätä. Taas jotain. Ja siis ne pitää niinku koko ajan seurata ja koko ajan olla ja lukea lehtiä koko ajan. Se on kyllä kivaa, jos ei tee muuta. Mutta sitten kun pitää niinku taas siirtää ajatukset toiseen hommaan, niin se on aika raskasta. Että okei, tänään mä ajattelen tätä ja huomenna mä ajattelen tota. Ja sitten lastenkirjassa oli tietysti se hyvä puoli, että se oli niin, siinä oli pitkä se, niin se vuoden aikataulu, että toi deadline on 8 kuukauden kuluttua, ja se oli siis vapaampaa hommaa. Mutta jos me ihan oikeasti, mä olen sitä monesti miettinyt, että jos kaikista maksettaisiin yhtä paljon, raha nimittäin ohjailee aika paljon tekemistä, niin saattaa olla, että mä olisin tehnyt sarjakuvia. Kyllä mä niinku tykkäsin sarjakuvista ja tykkään vieläkin, mutta eipä mulla oikein tahdo olla aikaa mihinkään. Sä kuitenkin palaat sarjakuvien pariin aina silloin tällöin. Että aina silloin tällöin mä yritin, että nyt mä alan taas, mutta ei se vielä. Mä palasin kyllä pilapiirtämiseenkin sitten sen jälkeen, kun mä sen lopetin, niin mä tein apulehtiä vielä sitten vähän aikaa, niin kuin 4-5 vuotta tai jotain. Mutta sitten ihan sama juttu tulee, että
aina sinä päivänä, kun sitä täytyy alkaa tekemään, niin aina raivo kiukku on aina kauhean, että sitä täytyy taas alkaa tekemään. Minun täytyy lopettaa kiroilu, kun tuli lapsia tuohon noin. Sarjaku on aina ollut vähän toinen vaarallinen laji, että kyllä siinä kirosanakin välillä sopii. Niin joo, mutta nyt täällä. Mut mulla on kilttejä sarjakuvia, ei niissä ole mitään törkeyksiä. Nyt mä en enää voikaan tehdä mitään, mä oon lastenkirjailija. Mun täytyy nyt hyvinkin tarkkaan miettiä, että jos mä piirrän jotain, ettei vaan takapuoli näin. Ei vaan leikkiä. Nää lastenkirjoista sen verran, että yllättikö se niiden saama suosio sut? Niin, en mä tiedä oikein. Mä olin silloin mä tein ensimmäisen kirjan, joka oli, mulla ei ollut mitään ajatusta, mitä varten mä teen lastenkirjan, mutta vaan ajattelin, että olisi semmoinenkin hauska tehdä, kun sen sai käyttää värejä. Niin sillä ihan oikeasti yrittää värittää jotain juttuja. Ja se ensimmäinen kirja oli suomalainen tonttukirja. Mulla on aina aika hyvä semmoinen joku, niin kuin mä oon osunut usein semmoiseen saumaan, mikä on ollut niinku siis kaupallisesti, kun mä nyt sanoisin, silloin oli tontut kauheasti, ne niin kuin tuli yhtäkkiä kauheeseen suosioon. Mä oon omasta mielestäni niin kuin sitä mieltä, että mä en itse tiennyt sitä mitenkään, että nämä on nyt jotenkin nousussa, tämä haltija-aihe. Ja nyt vaan tein sen, ja se ilmeisesti osui hyvään saumaan, koska sitä myytiin aika paljon. Se oli varmaan sen vuoden yksi bestselleri, että mä tienasin sitä kohtalaisen hyvin. En mä sen tähden alkanut uutta kirjaa tekemään sitä Koiramäkeä. Mä aloitin sen jo paljon ennen kuin se tonttukirja ilmestyi. Mä olin päässyt vähän siihen juoneen kiinni, että tämä onkin kivaa puuhaa. Ja en mä tiedä, yllättikö se. Silloin mä vein sen tonttukirjan tuonne. Siis Otava oli varmaan ensimmäinen kustantaja, kelle mä niin puhelinluettelosta katsoi kustantajat. En mä tiedä, jostain sitä Otava. Se oli varmaan sen mukavan näköinen. Niin mä ajattelin, että mä aloitan tosta. Ja vein sen raakileen siitä tonttukirjasta. Se oli varmaan vuonna 1977 tai jotain semmoista vuotta. Marja Kemppiselle, joka oli lasten nuorten kirjaosaston pomo, ja mä esittelin sen, ja Marja katteli eikä sanonut mitään. Sitten se mulla oli pilakuviakin mukana. Mä näköjään torjusin kahta kirjaa. Ja ne otti sen pilapiirroskokoelman, silloin se oli mun ensimmäinen kirjani, joka tuli Otavalta. Ja se niin kuin unohtui, anteeksi. Se unohtui vallan, se koko lasten kirja, se jäi sinne ne matskut Otavan pöydälle. Mä en sitä varmaan unohtanut, mutta ei sitä mitään näkynyt tulevan, mutta ei ne sitä mulla antanutkaan, ne halusi pitää sitä vielä sitä matskua siellä. Mutta sitten kun kevät meni vähän pitemmälle, niin Pikkukakkosesta soitti Pertti Nättilä. Ja sanoi, että hän oli Otavassa käymässä, hän näki ne kuvat, että tehdään niistä televisio. Pikkukakkoset on tämmöinen piirrossarja, semmoinen, missä aina on kuva ja luetaan tekstiä. Ja ne lupasivat siitä ihan mukavasti rahaakin, ja mä totta kai sitten ilman muuta tehdään näin. Mä olin mennyt naimisiin just varmaan samana kesänä, taikka menin tai jotain tämmöistä. Mä ajattelin, että jos mä nyt rupean tekemään tämmöistä kuvaa, pitää tehdä toista sataa isoa vesiverikuvaa, niin vaimo suuttuu. Niin, että jos mä niin istun kaiken päivät tekemässä hommia ja se on tekee jotain muuta, niin mä ajattelin, että olisikohan siitä näihin hommia, pystyisikö se värittämään näitä kuvia. Mä pistin sen, siis kokeiltiin ja se kävi vaaran vallan mainiosti tarjolta ja sitten me alettiin tekemään niitä ihan kimpassa. Se oli aika hauskaa aikaa silloin. Kyllä, silloin varsinkin alkoon, kun se oli niin vielä sellaista tuoretta puuhaa. Niin. Joo. Multa menee aina filmin poikki se. Ei se mitään. Joo. Meillä rupeaa pikkuhiljaa aika loppuun. Ei kai. Pysytään vaan täällä. Ei. Mä oon nyt kauhean puhe päällä. Sä 95 palaat sitten aktiivisemman sarjakuvan pariin, eli teet jonkin migreenin tuohon. Niin joo, tää on se sama tyyppi, siis se, niin se jota oli siellä Gotland Yard-sarjakuvassa. Niin siis tämän sarjan saman jutun oli tehnyt jo, ei saa tätä juttua, kun ne teki Herran Tähden sen, niitä Iltaset-lehden sarjakuvia, ne sarjakuvaseura julkaisi ne semmoisena Gotland Yard-sarjana.
Joo. Ja sitten mä joten en mä muista mitä varten, mutta mä jotenkin vaan, se sarjakuva tuntui niin kivalta, että mä ajattelin, että kyllä vielä mä ponkasin. Mä ajattelin, että mä rupean tekemään oikein sarjaa. Siinä lukeekin, että kannessa on ykkönen. Että joo, semmoisen mä tein. Mulla oli aika paljon siis, se oli sillä lailla niin patoutunut tätä ideaa mun päähän, niin siinä on, mä oon laittanut siihen sarjakuvaan kaikki, mitä mun päässä siihen aikaan liikkuu. Ja semmoinen sitten tuli. Siinä on siis yhä niin kuin vähän tämä sama nyrok-teema. Siinä on rokkareita ja kuitenkin vähän mukana, että semmoista. Mä huomasin tämmöisen teknisen muutoksen siitä, että sä olit käyttänyt viivutinta ruutujen reunoihin tässä. Niin, se oli varmaan joku tämmöinen. Se on muuten niin vempulin näköistä tämmöinen tyyli, että mä monesti käytän viivotinta. Sitten jossain täytyy olla jotain suoraakin viivaa, mutta en mä sitä varmaan sitten taas enää tuossa Beatlesissa käyttänyt, vai käytinkö? En kai. Ei, siinä saa ihan palauttaa sitä. Joo. Sekä Beatles että toi jälkemikreeni niin tuntui hyvin luontevasti niin kuin jatkuvaan siihen Euroopan-tyyliin. Niin, toivottavasti se oli vähän parempi sillä teknisesti. Kaimmar vähän. No ihan tarinallisesti, niin se tuntuu, että sinulla oli hyvin helppo palata siihen. On jo ilman muuta, kyllä. Ja kyllä olla, siis toi Beatleskin oli, se oli vaan hirvittävän suuri työn. Ja sitten mun piti tehdä, siis mä alun perin mietin sitä vuosikausia sitä hommaa, että mitenkin olisi kiva tehdä Beatlesista jotain, olisi kiva tehdä. Mutta aina kun mä niin kun rupesin miettimään sitä vähän vakavammin, niin mä ajattelin, että tulee 1000-sivuinen kirja, että mä pystyisin sellaista tekemään, ja se jäi aina siihen. Ja sitten mä aloin vaan sitä tekemään jossain vaiheessa, että nyt mä rupean olemaan siinä iästä, jos mä aion sen tehdä, niin se tehdään nyt, muuten sitä ei tule ikinä. Ja mulla oli kapinavaihe, oota vaan vastaan varmaan silloin, mä ajattelin, että nyt mä tekin sarjakuvia vähän aikaa, enkä tee lastenkirjaa, mutta mä varmaan tein senkin sitten. Että se oli kiva juttu piirissä. Se alkoi silloin, mä ajattelin, että mä teen sitä niin kuin nyrokin, että mä välitän tosiasioista niin kauhean paljon ja mä teen vaan semmoista. Mutta sitten mä aloin sitä tekemään ja sitten mä ajattelin, että kyllä tässä oikeastaan voisi joku olla, niin kuin, tai voisi vähän niin kuin ottaa selvää, että minkälaiset vaatteet niillä oli ja minkälaista oli ja mikäkin ja mitä, mikä oli. Ja mä huomasin, että mä rupesin etsiin netistä kaikkia tämmöisiä, siis Street Viewlla Googlen jotain Manchesterin rautatieasemaa, että mikä niistä on se vanha Liverpoolin asema, miltä se näyttää. Ja jossain kuvassa takana näkyy siihen Manchesterin vanha rautatieasema. Ja mä kävin John Lennonin siellä kodissa ja McCartneyn kodissa katsomassa niitä, millaiset kaakelit siellä on ja kaikkea tämmöistä. Se rupesi menemään niin kuin aika lailla semmoiseksi, että rupesi miettimään, että onko joku, joka kohta oikein, mutta eihän se tietysti voi olla oikein. Mutta siitä tuli aika paljon, että mä joudun aika paljon korjaan, tekee uudestaan, kun ei se ollutkaan näin. Se olikin erilainen tuolta tuo juttu ja tämmöistä. Mutta tommoinen sitä nyt tuli. Kello raksuttaa. Meillä on nyt vielä pari minuuttia aikaa kysymyksiä. Mulla tuossa siinä lapulla on, mutta jos on yhtään yleisökysymystä, niin nyt voisi... Mitä mä tämän jälkeen muuta mahdan tehdä? Mä kerron se kohta. Okei, mä ajattelin, että siellä kaikki saa kysyä niin paljon kuin jaksaa. Joo, kyllä elää. Kuuluu oikein hyvin. Ei kysytä, että onko sulla ollut muita ammatteja sen piirtämisen lisäksi missään vaiheessa? Ei ollut. Mä oon aina vieroksunut työtä hirveästi. Mä oon ollut kauhean onnekasta. Mä en ikinä tehnyt kesätöitä enkä mitään töitä. Siis silloin kaverit vähän irvistelikin mua silloin, kun vähän semmoisena parikymppisenä, että se mitään tee. Mä sanoin, että mä piirtelen kotona. Mä piirrän sen tähden, että mä saan vanhana piirtää. En ole tehnyt töitä, mutta en mä sitä suosittele muille silti. Mutta kyllä sarjakuvilla elää nykyään moni muukin. Kyllä Juba elää aika leveästi ja Jarla elää varmaan kohtalaisen hyvin ja on näitä. Sieltä. Kaunisti sanottu. Kiitos kiitoksista. Se on oikein kiva kuulla.
Täytyy myös sanoa, että olette ostaneet kirjan, niin saan niistä kaikista rahaa. Ja nyt me saadaan tuosta stop-merkkiä. Näköjään kysymyksiä olisi ollut vielä enemmänkin, mutta... Mä menen johonkin. Mä menen tästä ja saa kaikki kysyä multa, mitä vaan. Mä en vastaile kyllä jossain muuallakin kuin tässä, mutta mulla ei ole mikrofonia sitten. Seuraavaksi Mauri on 15 minuutin päässä singeraa tuossa alakerrassa singerauspisteessä. Niin... Meillä on varttivia aikaa siis. Mä haluan seuraa tulla tänne. Ei. On tuossa tuoli. Ja. Omasta puolestani kiitoksia yleisölle ja kiitoksia. Kiitos. Meni vilahti tunti. Joo, kiva tunti. Hei, sen verran täytyy vielä sanoa, että vaikka mä puhun rahasta usein, niin siis on paljon syitä piirtää ja tehdä hommia, että ei kaikki ole rahaa. Et siis se oma mielihyvä on tietysti yksi ihan ehkä tärkeämpi vielä kuin raha. Että jos tykkää hommasta ja siis... Tuommoinen vetolaatikko, kirjallisuus on aivan loistava homma. Että ei tarvitse kaikki aina olla niin semmoista ja tämmöistä. Kiitos.